luokkaan 77,1 kiloa. Ihan toisaalta muuten hyvin, mutta olin tuossa kipeänä viimeisen viikonlopun ja jäi 3 viimeiset treenit ottamatta. Että en tiedä, onko sillä muuten niin paljon merkitystä, mutta ainakin henkisellä tasolla niin kyllä se pikkusen vaivaa, että viimeiset kovat, mitä on tottunut aina ottaa joka kerta, niin niitä ei ole nyt tällä kertaa tehty. Et toisaalta se voi olla ihan hyvä, että on levännyt enemmän, mutta sen saa sitten nähdä, että mikä sen merkitys on. Tämä ottelu on oikeastaan yksi ottelu muiden joukossa, että tällä nyt ei mitään suurempaa funktiota mulla ole tällä hetkellä. Että pitää saada vaan matseja ja nyt pitää vähän päästä takaisin siihen, että lähtisi homma kulkemaan, koska oli vajaa vuoden tauko tuossa aiemmin ja sen jälkeen otellut yhden matsin ja vieläkään ei aivan tunnu siltä, että olisi täysin niin kuin toiminnassa 100% mukana sillä lailla, että pystyisi ihan matsissa suorittamaan niin hyvin kuin pitäisi suorittaa. Okay, I prepared myself the last 8 weeks for this fight tonight. I do some grappling, wrestling and match boxing. So I think I'm ready to face my opponent tonight. And I'm very happy to be in Finland with good people. And we're gonna see tonight who's the best, me or my opponent. Ja kohta se nähdään, kumpi on tämän ottelun keisari. Ensimmäisenä häkkiin tulee Tahar Hanbi. Hän on ranskalaisottelija, jolla ottelulista on 8-6. 8 viikon harjoitussessio, eli treeninkämppi hänellä on alla. Pystyottelija parhaasta päästä tänään, ja onkin sanottu, että pystyottelija vastaan peruspainia on vastakkain, ja nyt on Antto tärkeää, että Olli Jaakko pystyy pitämään ottelu sillä osa-alueella, mikä hänelle parhaiten toimii. Joo, Olli Jaakko on monipuolinen vapauttelija, mutta vahvuudet löytyy selkeästi sieltä mattokamppailun puolelta ja sinne olisi matsi saatava kova kätistä nyrkkeilytaustasta kaveria vastaan, jotta homma kääntyy voitoksi. Ja nyt katsotaan, miten homma lähtee liikkeelle. Aika kaukaa molemmat tai kaukoetäisyydellä molemmat ovat, ja Olli Jaakko uitto muutama tekniikka. Ranskalainen luistelee alta pois ja taas liikkuu heti alta pois, kun suomalainen hyökkää, ja nyt sitten hyvältä etäisyydeltä Taimaisella potku ja sen jälkeen toinen yritelmä tuonne jaloille, mutta sen taas ranskalainen väistää. Jotenkin tuntuu siltä, että ranskalainen hakee kovaa lyöntiä koko ajan. Ranskalainen on ottanut tosi rauhallisesti, varovaisesti tää alun, vähän tunnustelee mitä Jaakko heittelee tuolta ja lähtee varmasti sitten etsimään omaa etäisyyttä. Ja nyt sieltä tulee suuttaus tuonne jalkoihin, mutta aika hyvin ranskalainen sproolaa. Katsotaan, mikä tuosta tilanteesta lopulta tulee. Ei se valmiimpa Olli Jaakon kannalta. Ranskalainen pääsee lyömään vasen oikea. Nyt suomalaiselta alapotku ja ranskalainen vastaa heti oikealla suoralla sinne perään. Aika hyvä tempo nyt ja pikkusen valmentajan painajastakin havaittavissa. Eli molemmat suht avonaisestikin lähtee lyömään ja potkimaan ristiin. Erittäin aktiivinen Olli Jaakko ollut tässä ensimmäisen 1,5 minuutin aikana. Ja ei mitään merkittävää ole saanut aikaiseksi vielä, mutta hyvin hakee potkuilla osumia sinne kaveriin. Edelleen ranskalainen on tunnustelevalla päällä ja näyttää olevan pystypainikin ihan hyvässä kondiksessa, kun noin nätisti sproolasi ja passasi Olli Jaakon alasvientiyrityksen. Ja tämä ottelu A-säännöllä kun käydään, niin 3-5 minuutin erää on näillä ottelijoilla. Eli tässä ranskalainen lähtee sut rauhassa liikkeelle. Nyt osuu hyvin suomalainen Olli Jaakko uitto pitkällä oikealla. Tuossa lähitilanteessa ei pääse siihen heittämään jatkoja. Mutta hyvä tilanne voitto häneltä kuitenkin. Ensimmäistä reilut pari minuuttia mennyt ja nyt ollaan siinä pisteessä, että tästä voi jompikumpi lähteä yrittämään alasvientiä. Ja olisi ihan kiva nähdä, että minkälainen painitaito tällä ranskalaisella on. Se tiedetään, että hän on hyvä lyömään. Pystyotteluspesiaalisti, mutta katsotaan, kun Olli Jaakko sai tämän matsin mattoon. Siitäkö se tulee? Hyvin pääsi jalkoihin kiinni, mutta taas kerran niin ranskalainen passaa nätisti tuon alasvientiyrityksen.
ranskalaisella on jo 14 ammattiottelun kokemus, eli kaikesta näkee kyllä, noista otteistakin näkee, että ei hän ole niin kuin debutantti tänään. Joo, kyllä erittäin rauhallista taloudellista työskentelyä. Antaa Olli Jaakko tehdä omat aloitteensa ja odottelee etsiä omaa paikkaa lähteä tekemään eroa. Niin nyt sieltä tulee huudot Olli Jaakon kulmasta, että 1-2 vasen oikein suora yhdistelmää haetaan, siitä se tulee, vasen osu oikein, menee vähän ohi, potkua ei tule perään ja taas ranskalainen liikkuu sivulta sivulle, menee nätisti alta pois, 1,5 minuuttia jäljellä ottelun ensimmäistä erää ja hyvät yritelmät taas Olli Jaakko aika rohkeasti lähtee MMA Seinäjoen kaveri haastamaan ranskalaista jopa noissa tai jopa lyöntiosastolla, eli ei väkisi yritä viedä matsia mattoon ja kuten tuosta aikaisemmin nähtiin, niin hyvinhän tuo ranskalainen prooles nuo tilanteet puolusti nuo alasventiyritykset. Ja nyt ranskalaiselta pitkältä tuleva vasen suora minuutti aikaa ensimmäisen erän osalta. Ei mitään suuria tapahtumia vielä on nähty suuntaan eikä toiseen. Ei juurikaan, että Olli Jaakko oli jo erän alkupuolella selkeästi aktiivisempi. Tahar Hadbi, ranskalainen, ottanut melko iisisti. Vähän harvinaisenkin vaisua tekemistä, mutta erittäin tasaväkistä, että mitään selkeätä eroa ei ole kumpikaan pystynyt vielä kaveriinsa tekemään. Ja aloitteita huudetaan. Olli Jaakko saa ohjeita omalta kulmaukseltaan. Nyt tulee ranskalaiselta alapotku, 10 sekuntia aikaa jäljellä ja sitten vasemmalla jalalla koko ajan ranskalainen liikkuu sivulta sivulle. Ei anna hetken rauhaa, hakee etäisyyttä, mutta silti vielä panttaa tavallaan omaa lyömistä, ei lähde potkujen perään noita lyöntejä. Tässä nähdään näitä suuttausyrityksiä tonne jalkoihin, mutta kuten Antto sanoi, niin hyvin passaa ranskalainen nuo tilanteet ja sitten jälkiputakoissa pääsee vielä lyömään. Toivotaan, että ei Olli Jaakko uitolla vielä usko tekemiseen saada loppuun, että pari ekaa minuuttia oli aktiivista ahkeraa hyökkäämistä ja sitten tempo selvästi laantui tuossa erän loppuun kohden. Melko tasaväkisestä tilanteesta lähdetään toiseen erään. Kyllä, Botnia Punishmentin mestari Olli Jaakko uitto MMA Seinäjoki, hänen seuransa ja Tahar Hadbi. Hän tulee Ranskasta, Olli Jaakolla lista 9-2 ammattilaisena ja Hadbilla 8-6. Ranskalaisilla muutama matsi enemmän kokemusta. Nyt Olli Jaakko uitolta hyvä yläpotkuyritelmä. Ja toi on aika hyvä toi yläpotkukin, kun kaveri odottaa koko ajan lyöntejä tai alapotkuja ja sitten 1-2 heittää semmoisen puolihuolimattoman, niin välillä se imuroidaan ihan kunnolla siihen leuakärkeen. Näin on kyllä. Yläpotkulla on näyttäviä tyrmäyksiä vapaa-ottelumaailmassa nähty paljon ja se mikä tietysti tärkeää, niin peittää ja alustaa, ajoittaa se oma potku hyvin, jottei kaveri ehdi messiin ja parhaassa tapauksessa se kolahtaa leualle ja tulee nukkumatti. Nyt väisti hyvin ranskalainen ja sen jälkeen heti kova lyönti, onneksi ei osunut aivan sinne leukaa, minuutti mennyt ottelun toista erää ja ei ranskalainen halua tuonne mattoon ollenkaan, pitää matsin pystyssä ja pyrkii hyvällä liikkeellä ja tuolla lyömisellä naputtelemaan tarvittavat osumapisteet, jotta matsin voittaa. Just näin, eli ranskalainen liikkuu erittäin kevyesti, pyrkii hallitsemaan etäisyyttä ja sinne uiton hyökkäystä sekaan, niin katsoo omia paikkoja ja lyödä vastaan. Tämän ottelun jälkeen on vuorossa sitten tämän kertaisen Cage 20 tapahtuman illan pääottelu. Tom Niinimäki kohtaa Vladimir Karasiovin Venäjältä. Oi, sieltä tulee aika hieno takakiertopotku. Takakiertopotku, kyllä.
Ja hyvä polvitekniikka tulee kyllä sitten ranskalaiselta, aika tukeva ja kivulias. Mutta tämän ottelun jälkeen siis illan pääottelu ja nyt horjuu pahan näköisesti Olli Jaakko Uitto. Ja tällä hetkellä on kyllä nyt Seinäjoen kaverilla vähän testikuva särjellä ja pölyä hyllyllä ja ranskalainen tietysti aistii sen, että pääsi satuttamaan kaveria 2,5 minuuttia ottelu toista erää jäljellä. Ja nyt ihan oikein ratkaisu, eli ei lähdetä lyömään ristiin, vaan yritetään saada matsi tuonne mattoon. Ja taas ranskalainen iskee kovaa. Aika käsikirjoituksen mukaan tämä lopulta on mennyt. Ranskalainen näyttää olevan hitaasti lämpenevää sorttia, että sieltä tuli eka erä tunnusteltiin ja katseltiin ja sitten kun Uitto osui tuolla takakiertopotkuun vähän leualle, niin rupesi ranskalainenkin heräämään ja aktivoitumaan selkeästi tuossa omassa pystytekemisessään. Ja tämä toinen erä on kyllä menossa nyt ranskalaisen suuntaan, siitä ei päästä yli eikä ympäri, vaikka ensimmäisessä erässä Olli Jaakko oli tosi hyvä ja hallitsevampi, mutta tämä ranskalaisen hyvä lyöminen, hyvä liike ja tuo etumaisen käden suora, vasen suora, niin sen etäisyyden löytyminen, eli käytännössä joka kerta kun ranskalainen ojentaa sen, niin se osuu tuonne leukaan, nappailee sillä näyttäviä pisteitä ja pienellä hanskalla kun lyödään, niin kipeätään se tekee ja taas yritetään samaa jujua, mutta nyt ranskalainen ei juokse tuohon takakiertopotkuun. Olli Jaakko erittäin liikkuva lantio, lähtee potkut helposti tonne yläkertaakin ja matossa myöskin lantion liike on erittäin esimerkillistä. Tässä on nähtävissä vähän semmoista aseista riisuvaa tyyliä tuolta ranskalaisottelijalta, eli tiedostaa, että Olli Jaakko haluaisi viedä matsin mattoon ja siihen ei ranskalainen ole antanut tällä kertaa tähän asti vielä mahdollisuuksia, vaan pitää tosiaan oman etäisyytensä, passaa hyvällä pystypainilla Uiton alasvientiyritykset ja kaikessa rauhassa pehmittää Uittoa tuolta yläkerrasta. Ja nyt missään nimessä ei kannata Uiton roikottaa käsiä alhaalla, vaan koko ajan suojus paikalla ja välillä sitten itse pitää tehdä aloitteita, ei tavallaan saa jäädä tuonne kilpikonnaan, mutta kuten tuosta nenästä nähdään, niin kyllähän toi ranskalaisen vasen suoraan muutaman kerran aika näyttävästi osunut sinne. 10 sekuntia aikaa jäljellä ottelu toista erää ja Olli Jaakko Uitto tietää tarkasti sen, että kohta pääsee huilaamaan, torjuu käsillä hyvin tuon ranskalaisen oikean ja sitten oma vasen koukku. Siitä ei sen suurempaa osumaa ja nyt soi summeri, kongi ja miehet omiin kulmauksiin tai omille seinustoille. Ranskalaiserä. Joo, siltä näytti munkin mielestä, vaikka tossa osukin takakiertopotku nätisti lähes puhtaasti leualle. Olli Jaakko Uiton niin alasviennit ei ole onnistunut ja jotta tää matsi hoituisi Uitolle, kääntyisi voitoksi, niin selkeästi tarvittaisiin onnistumisia nimenomaan niissä alasvientiyrityksissä ja alasvienneissä. Mun mielestä paremmin pitäisi peittää, terävämmin, yllätyksellisemmin pitäisi rikkoa etäisyys, peittää se alasvientilyönneillä ja päästä kunnolla kaverin lantio alle, jotta saataisiin kaveri kumoon ja Olli Jaakko Uitto pääsisi omalle vahvuusalueelle tuonne mattoon. Katsotaan miten lähtee kolmas ja viimeinen erä. Käytännössä noita alapotkuja ei ole kumpikaan tänään tarjoilu, eli siinähän voisi tietysti olla Uitolla yksi sauma, niin ottaa ranskalaiselta liikettä pois kovilla alapotkuilla ja saisi vähän rikottua tai aiheutettua kipua tuon ranskalaisen etumaiseen reiteen. 4 minuuttia jäljellä kolmatta ja viimeistä erää. Hyvä alapotku Olli Jaakko Uitolta, mutta sen jälkeen ranskalaisen toi pitkä vasen suora, joka taas kerran näyttävästi osui. Tukevan näköisiä on ranskalaisen lyönnit. Javi osunut muutaman kerran tuohon nassuun. Nyt Olli Jaakolta hyvä alasvientiyritys. Niin turha kaukaa ja vähän laiskasti mun mielestä lähtee noi shootit tonne jalkoihin. Ranskalainen ehtii hyvin mukaan. Ja eikä ole hirveästi hämäystä siinä alussa, eli ei peitä lyönneillä tai jollain muulla yritelmillä, vaan suoraan ja suht helposti ja ennen kaikkea ranskalainen näkee, että nyt on tulossa.
Nyt osui hyvin alapotkuun ja sitten toiselle puolelle, mutta edelleen ranskalaisella liiketoimi ei ole päässyt satuttamaan Olli Jaakko Uitto. 2 minuuttia vähän reilu jäljellä ottelu kolmatta viimeistä erää ja oululaisyleisö lähtee kannustamaan nyt suomalaista ja tällä hetkellä Seinäjoen mies kannustusta tarvitsee. 1200 ihmistä paikan päällä. Täällä Ouluhallissa on saanut nähdä upeita otteluita ja tämän kamppailun jälkeen vielä illan pääottelu jäljellä Tom Niinimäen ja Vladimir Karasiovin välillä. Ja alun perinhän Niinimäen piti päästä ottelemaan tuosta tittelistä skottivastustajaa vastaan, mutta milloin on Skotti loukkaantunut ja milloin on henkilökohtaisia syitä. Tuntuu, että hän ei uskalla Euroopan kakkosta vastaan, Niinimäkeä vastaan Suomeen tulla. Ja Niinimäki on tuossa vuosien varrella tehnyt sen verran vakuuttavaa jälkeen, että rupeaa Euroopasta loppumaan vastustajat pikkuhiljaa kesken. Ja tässä se on taas kerran konkretisoitunut, eli Paul Reed, joka on itse pitkän linjan veteraani ja kovissa liemissä keitetty, niin 2 kertaa sopinut matsin Tompan kanssa, mutta viime hetkellä melko raukkamaiseen tyyliin perunut ottelemisensa. Onneksi saatiin hyvä paikka ja kuitenkin Hartikaisen Olli teki ympäri vuorokauden duunia tuossa viimeisellä viikolla, jotta sai sitten pari päivän varoitusajalla Tompalle uuden vastustajan Venäjän maalta. Vladimir Karasiov saapuu tänne ja katsotaan sitten miten hän pärjää. Karasovillakin kuitenkin 11 ottelun kokemus ammattilaisena, mutta missään nimessä tietysti ei ole niin kokenut kuin Niinimäki, joka on Euroopan kakkoseksi rankattu tällä hetkellä. Minuutti 30 matsia jäljellä ja taas lähtee sieltä näyttävä takakiertopotku Tom Niinimäeltä, mutta ei osumaan. Uitolta. Korjaa Uitolta. Niinimäki näyttää omat potkunsa vasta tämän matsin jälkeen ja sitten yrittää jälleen suutata. Ja nyt nopeasti pystyy Olli Jaakko Uitto on ottanut, mutta Antto nyt selkeä loppukirja. Hän tietää, että on ehkä pisteessä perässä ja tässä olisi vielä monta hyvää osumaa tarjolla. Just näin. Edelleen ranskalainen on suht rauhallinen, luottaa ehkä pieneen etumatkaansa ja Uitto hakee nätisti etenkin noin takakiertopotkuilla, tavoittelee ranskalaisen leukaa ja pääseekin hipomaan sinne, mutta ei ihan napakymppiosumaa ole vielä lävähtänyt perille. Ja nyt muutama hyökkäys vielä suomalaiselta. Sieltä hyvä alapotku ja siihen lyönnillä jatkot. Ranskalainen potkii myös alapotkuja, liikkuu ahkerasti puolelta toiselle. Kroppa elää koko ajan ja heti kun suomalainen tulee, niin sitten lyödään vastaan. Reilu 20 sekuntia aikaa jäljellä ja jotenkin vahvasti siltä nyt tuntuu ja näyttää, että ellei Olli Jaakko Uitto pystyy kaivamaan onnenkantamoista tähän loppuun ja tyrmäämään ranskalaista, niin tappio on tulossa. Siltä näyttää. Muutamat painavat osumat, mitkä läpi ottelua tonne Uiton kupoliin tärähtänyt ja vahvat alasvientien puolustukset, niin näyttäisi kääntävä ottelu ranskalaisen hyväksi. Tässä nähdään vielä hidastuksia ja vasen suora. Monet, jotka lajiin tutustuvat ja valmentaja kun sanoo, että treenataan peili edessä vasenta suoraan, niin se harjoitteleminen on varmaan kaikista tylsintä pitkän päälle. Mutta tässä nähdään, että huipputasolla siitä on hyötyä ja se on tosi tehokas ase. Kyllä just näin, eli monet pitää etukäden suoraan nyrkkeily ja miksei vapauttua pystyottelunkin tärkeimpänä aseena, millä se kaveri pidetään etäällä, mitataan etäisyyttä ja siihen perään sitten haetaan vahvat jatkot. I come from France. I train hard myself for the last 8 weeks for this fight tonight. You know, I was pretty excited. I broke my hand in the first round, so you know, I don't know what I have to say, but thank you Finland, thank you Cage, and now I think I'm going to hospital to get my man. So I want to thank God, my family, my sparring partner, all my teams, Pugilist team, Submission team, and Vivacity. Thank you Johnny Fracher, Mohamed Moussa, Shaban. Thank you all.
Tämä on Arvi, hyvä yleisö.